Ja tervetuloa uuden videon pariin, se on Roimoni tässä. Mitä teille kuuluu, boys? Mulle kuuluu hyvää. Pys! Siitä on nyt hetki aikaa viimeksi, kun mä kuvasin YouTube-videon, mutta se johtuu siitä, että mä oon ollut kipeänä nyt pari viikkoa. Ja olo ei oo ollut mikään paras. Mä en oo treenannut 2 viikkoa. Mä en oo tehnyt 2 viikkoa mitään järkevää. Mä oon himassa kattonut Netflixiä, pelannut Fortnitea. Mä oon kyllä grindannut areenaa, mä oon pelkkää tuplaveet siinä. Sille ei voi vaan mitään. Easy. Mulla on niin paljon juttuja, mitä mulla on kertoa teille, koska tässä on 2 viikossa tapahtuu niin paljon asioita. Siis mä lupaan, aika menee nykyään niin nopea. 2 viikkoa mä oon ollut kipeen. Mua ei edes oo ärsyttänyt, vaikka mä en oo päässyt salille. Koska, no, ei sillä asialle voi mitään. Turha niinku kitistää jostain asiasta, jos et sä voi vaikuttaa siihen. Mä oon vaan vetänyt C-vitskuu, sinkkii, perusshittii, niin silleen. Mulla on energiaa, mulla on kaikki nyt hyvin, paitsi mulla on vaan nenätukos. Mä en tiedä kuuleeks mun äänestä. Mutta, kyllä nyt, niinku imo, voi mennä jo treenaa. Vähän käsiä tänään, rennosti. Chillisti, ei mitään sellaista maratonitreeniä, vaan niinku pari sarjaa sinne tänne, niin pikku blood flow, se on siinä. Tää on sitä hyvää kamaa, Tokmannist, billionaire. Ja jos sä haluat pullaa mimmei, niin vaikka sä et oo menos mihinkään, tai sä oot himassa ja sä tuut suihkust, meitsi tuli just äsken suihkust, niin laita sitä hajuvet. 1, 2, 3 ja 4. Niin toi on se. Avare on lähettänyt mulle taas, vähän aikaa sit lähetti mulle tuotteita. Mä tilasin Avare Shreddy, kuukauden päästä alkaa sellainen pikku mini siistiminen kutti. Se ei oo silleen kutti, mutta mä vähän kiinteytän ja tälleen, niin mä katsoin, että toimiiks nää, mä en tiedä mitä noi aineet tossa on. Avare Shred, kyllä jotain pitäisi auttaa. Sitten tietenkin piti ottaa taas Avare Ashwagandaa. Tilasin Blueberry Ice Cream Protskuu ja sitten myös Banana Ice Cream. Mä en oo ikin maistanut, mutta vois maistaa huvikseen. Ja sitten tuli taas Raspberry Twist, kofeiniton PVO, hiton hyvää. Ja sitten mä tilasin myös Beta-karoten Avare. Jos et tiedä mitä tää on, niin kato netistä. Se mitä mä tiedän, niin ton pitäisi jotenkin silleen parantaa ihonlaatua, parantaa silleen rusketusta kesää vasten, tai tuon pitäisi muutenkin mun mielestä automaattisesti vähän ruskettaa, jos sä oot tota käyttänyt. Toi on, niinku tota ainetta on porkkanoissa, ja esim. Jos te käytätte jotain rusketusvoiteet, niin siinä lukee betakaroteeni, ja se on sellaista oranssia litkua. Niin, tilasin nyt tollaista, katsotaan auttaaks joskus, jos ei kiinnosta, niin peace. Lewis Hamilton. Mä voisin sanoa, että ekana tulee Monster Vesimeloni ja sit tulee Monster Lewis Hamilton. Tossa on 2 parasta imo. Hyvä äijä. Kaverilla on sukat pöydällä. Mikä sua vaivaa? En mä tiedä, mä jätin, että onhan näköjään vahingossa. Tässä välissä mä haluan sanoa sulle, että kiitos, jos klikkasit tähän videoon. Kiitos, jos sä oot tykännyt tästä videosta jo, mut jos et oo tykännyt, niin pistä tykkäys, koska tää on se, mitä mä haluan tehdä. Mä haluan käyttää tähän aikaa, mä haluan panostaa tähän, joten mä yritän nähdä tuloksia. Joten, jos sä jotenkin ees kiinnostuit tästä, tai mitä vittu, mä puhun sillä, kun tää video olisi loppunut jo. Mut, jos sua kiinnostaa mun videot, niin tykkää tästä, ja kiitos, sä oot veli, sä oot homie, peace! Tiettekö te, kun mulla on ollut reidessä se patti? Se on rasvapatti ja sit se on alkanut häiritsemään muakin vähän aikaa sit. Mä kävin tän viikon tiistain tai keskiviikkon, mä kävin lääkäris, ne katto sitä tälleen, niin seuraava tiistai mulla on poisto, ton rasvapatin poisto. Onneksi se kestää kuin 20 minuuttia, siihen laitetaan tikit, joten te ylilauta jäbätkää, ette voi nyt enää valittaa, että ei vittus, ei oo piikittänyt veeri, ei. Mä en tiedä teist, mut jotkut sanoo, että parasta Pepsi no exist. Pepsi Cherry, kaikista parhain ja paras ja parhain parhaista. Hei, ota mun somet haltuun. Instagram, Roi Immonen. Snapchat, Roi Immonen. TikTok, Roi Immonen 1. Mä oon pitänyt tässä 3 päivää nyt putkeen liveä iltasin. Siellä on silleen, no 100 katsojaa. Ihan hyvä meno, tulee kysymyksiä. Niin, mä vastailen. Toi on niinku ollut ihan kivaa tässä vähän aikaa. Mä ajattelin, että vois pitää tänäänkin, tänään on lauantai. Niin, mä ajattelin myös, että vois striimaa silleen Fortnitea TikTokkiin. Jalatkaa, että on energiajuoman makusta killaa. Tää on silleen ihan chill. Ihan ok. Se kesä on kohta virallisesti täällä. Eilen toissapäivän oli joku 14-17 astetta. Töispäliä pärjää hupparille. Se on paljon mukavempi olla, kuin ulkona voi olla hupparille. Joskus future. Mä toivon, että mä oon joskus niin varakas taloudellisesti, että mä pystyn muuttamaan ulkomaille, missä mä pystyn olemaan hupparilla 247 tai T-paidalla. Hei, te jotka tiedätte kameroista, niin kannattaisiko mun kuvaa HD-laatu, FPS 30 vai HD FPS 60? Koska mä kuvan nyt FPS 60, tää tällainen smoothi, ja sit se 30 on sellainen, no 30, se on vähän sellainen laginen juttu. Mut mä en tiedä näkyykö se kameralla, tai onko sitä parempi kattoo. Eniten mulla on ehkä lähtenyt jaloista paineet. Mut ei silleen niin paha vielä.
Come show me the love. Mä voisin vetää aamupalaksi nyt pekoni viipaleet. Jotenkin tekee mieli nyt ja tuolla oli tollasta. Tysh! Hajusuola.fi otti muhun yhteyt IGS tai joku hajusuola juttu. Tekee hajusuolia, niin otti yhteyt, kysyi, että haluuks mä tota testaa sellaista. Niin se sanoi, että se laittaa maanantain postiin tulemaan ja katsotaan, se tulee varmaan sillä viikolla, niin seuraavalla YouTube-videolla mulla saattaa olla se hajusuola jo. Niin testataan, mä testaan videolle ekan kerran ikinä. Mä en oo ikin ees niinku pitänyt sellaista purkkiä kädessä. Niin katsotaan, se sanoi, että kannattaa nuuhkasta vähän kauempaa alku, ettei tuu paskat housuun. Katsotaan. Mä annan Jaakolle sitä, mä annan Matiakselle, katsotaan. Mä sanon Matiakselle, ei jota just tydii kamaa, ota tosta nyt vähän. Sit se varmaan vetää ei kaverilla paskat housut ennen saliin. Hai vyt! Mä voin sanoa, että sit kun on gainsia, tai sit kun on vähän gainsia ja on niinku tatskoi, niin näyttää heti paremmalta. Joten jos sä käyt salilla ja sä ajattelit hankki tatskoi käteen, mutta sä mietit silleen, että ei hitto, mitä jos gainsit enää näy. Niin don't worry, sun pitää vaan buildaa ja se on siinä. Niinku mä lupasin heti pullaat 25 mimmiä enemmän. Ja mä olin sanomassa mummaa. Ei siinä oo mitään väärää, jos sä haluat mummaa, mut. Siinä on pekonit, vähän unohin tuohon pannulle, niin näyttää vähän siltä, että ne on palannut, mut. No just hyvin, ne on sellaisia rapeita, just tollasia. Olkaa rehellisiä. Oliks teillä ikävä mua? Koska mulla oli ikävä teitä. Mulla oli ikävä sitä, että mä otan tän kameran käteen ja alan puhua teille. Ensimmäinen ateria tänään. Pari leipää, pari juustoa siihen ja pekonia. Tänään salil mun tekis mieli niinku go hard. Hard, niin täysin kun mä pystyn. Se ei oo rehellisesti järkevää, koska mä oon kipeä, niin ei oo järkeä, boys. Kuunnelkaa kroppaa, jos on pakko, koska terveys on aina edellä. Terveys on aina tärkeä. Mä en oo 2 viikkoa vetänyt PVOta, joten mä lupaan, toi tulee sätiin niin paljon. Mä otan 1 kofeiniton ja 1 kofeinillinen. Nyt kaikki, jotka on siellä ruudun toisella puolella, käykää seuraa mun Instagramia. Kun tää video on julki, mä haluun nähdä mun IG:ssä 10,3 000. Siellä on nyt 10,2. Se on joku alle 50 seuraajaa, niin se on 10 300. Mut nyt mä isken killa huulee meidän väännölle. Ja PVO-vääntö on tärkeä, koska jos sä meet salille ja sä joudut mennä kesken treenin paskalle, niin se pilaa moodin. Mun mielestä aina kun mä oon joutunut mennä kesken treenin shaiballe, niin kaikki energiat menee jotenkin. Tiedätkö, sä tyhjenet vaan kokonaan. Joten muistakaa, PVO-paska on tärkein paska. Muistakaa pestä hampaat aamusen, koska ei kukaan halua olla sun lähellä, jos sun henki haisee. Ja se fleda laitetaan minttiin. No questions. No, ei kysymyksiä. Tän päivän treenille otetaan EAA Sour Apple. Sitten ennen treeniä 1 lusikallinen hunajaa, nopeasti imeytyvä hiilari. Se on siinä. Ja se shakeri laitetaan täyteen vettä, jos sä et tiennyt sitä. Salille vara-akku. Päivän fitti, aurinkolasit, musta Gymshark Oversize alla, kireä kompressioni, Gymsharkit, shortsit, Niken sukat, se on siinä. Jos sä tuoksut omasta mielestä vähän pahalt, niin osta Wonderbaumi. Kesä toi on hiton fresh tässä Toyotassa, täällä ei toimi ilmastointi, saa vaan kuumalle, mut ei kylmälle. Se on menoks boys. Good to be back, boys. Eka liike, perus tanko. Push down. Ihan perus pumppailu, chilli, koska elämä on lifea, boys. Siis tää salin omistaja on laittanut mulle viestiä, että mä en sais silleen kuvaa tuolla pukkaris enää, koska mä oon muka kuvannut jotain ihmisiä siellä, tai joku on mennyt valittaa, koska mä oon kuvannut. Legit, tota mä en ymmärrä, koska aina jos mä oon kuvannut, mä oon kattonut, että siellä ei näy ketään takana tai missään. Ja jos on näkynyt, niin mä en oo laittanut niitä klippejä, koska en mäkään halua kuvaa ketään randomia. Se on pukkari ja mä respektaan niiden yksityisyyt. Niin tota mä oon vähän niinku miettinyt, että what the fuck boys, sit ne vielä laittoi. Kiitti näkyvyydestä. No ole hyvä pois. Siis eikö sali ole silleen julkinen tila? Julkinen eikä yksityinen. Eikö pukkarit ole yksityisiä, mutta sali on julkinen. Ainakin netissä lukee jotain tolla. Mut joo, aletaan tekee. Ei se kommentti, se on siinä. Avare EA Sour Apple, mä otin tästä aika kertaa ikin. Maistuu mun mielestä bängin siltä vihreältä alta. Mad Grokin se vitu. Se Mad Grok omena. Joo.
I'm just waiting for the fire. But you won't even try to survive you. Would rather keep it all. Mä muistan, kun tää äijä oli kakkosluokalla. Sen faija joskus kertoi tämän tarinan. Haluatko kertoa sen vai kerrankin? Tuo ei ole totta. Tuo on totta. Minä ja Matias tunnettiin siitä, että mä olin kuulemma kakkosella. Tai joskus vetänyt sitä turpaa. Kakkoselle ja me oltiin tunnettu sitä aiemmin. Niin, mutta se oli silloin way back ja sit nykyään mä oon sen päätä. Jota on ihan hyvä silleen evoluutio. Try one, take. Jos tää menee ekalla, sä pistät like videolle ja... Taas ihan vihun tunnen. Hyvä äijä. Meni ekalla. Like videolle, boys on siinä. Toivottavasti tästä treenistä saisi jotain irti. Tai siis te, kyllä mä sain, mut en mä tiedä miten tän saa pelkät kädet, se on kuvattu YouTubeen. Tuo vaan pumpataan, me chillataan. Ei silleen viitti hengähty liikaa, oli just niin paljon kipeät. Ja tälleen niin. Kiitos treenistä, Matias. Kiitti sulle. Kiitos. Mä vittu lyömaa, kun on kovaa vittu. Äijä pelkäs heti. Äijä oli draamat kakkosluokalla. Mä vaan niinku, oho, äijä oli kyllä hyvin vittu saat vittu. Äijä oli, kato Dorita. No niin kiva. Mä rapsuttelen sun finniselkää. Mikä vitun finni? Niin se salijuttu oli, että mä sain vähän niinku varoituksen tuolta salilta, koska mä oon kuvannut pukkaris. Mut mä en ymmärrä miksi, koska mä en oo näyttänyt ketään niinku ulkopuolista ihmistä siinä. En ymmärrä. Mä sain varoituksen pois. Mut I ain't stopping boys. Mä en stoppaa. 5 sekunnin sääntö, noni. Toi ei mene videolle. Toi menee 100% videolle. Yksi kappale, Rotardialainen, tiiätsä, Rotta, Rotardialainen. Ei Dana, vaan Rotta. Hyi vittu, en kyllä vedä enää. Noni, aie, heitä sille uuden. Noni. Kamma. Aie on kyllä Rotardialainen, tohon noin. Hyi! Maksa 11,80€ kaikki noin. Aika halpa sillään. Mulla oli 11,80€. Tässä jotain vegaanipaskaa, niin 22. Metsä osti lihaa, millä kasvaa, niin 10€ vähemmän. Easy boys. Grocery haul. Mitä Roy Immonen osti Lidlist lihaksen kasvatukseen? Kermaviili. Amerikan dippi. Hitra päärynä jätski. Päärynä jätski on paras imo. Huomiseksi tällainen tutti frutti energy drink. BCAA. Ihan ok. Huomiseksi kun mä edittaan niin. Jauheliha 10%. Isot tortillat. Tortilla wraps. Soft plain. Solevita virkku. Appelsiini mango. Oli alennuksessa. En ois muuten ostanut. No niin, taste test for the boys. Appelsiini mango vai mikä tää oli? Cheers mate. Joo. Joo hyvä. Meitsi piti tossa just 45 minuutin TikTok-liven. Siellä oli ihan hyvin ihmisiä, 50-100 ihmistä koko ajan. En olettanutkaan, että sinne tulee paljon, koska tuolla on hyvä sää. Kello on niinku 15.50. Ei sillä katsojamäärällä ole väliä, vaan mä halusin niinku vähän niinku connectaa teidän kanssa. Eli jos haluat nähdä mun livei, seuraa mun TikTokissa Roy Immonen 1, niin sä et missaa niitä livei, mitä tulee olemaan. Sit kun sä oot syönyt, niin sen jälkeen isketään deinaatialainen ja mennään shaishe. Koska se on rutiini, se on elämäntapa. Pys! Jos sä tiedät jotain hienoja kenkiä tai jotain tällaista, koska... Pistä kommentoi tuohon alas, koska mun pitäisi ostaa uudet kengät, enkä mä jaksais ostaa perus Air Forcea valkoisia. Mä oon käyttänyt niitä nyt 3 vuotta putkeen. Mä katoin Nev Balance 550 kenkiä, mut mä katoin, että ei silleen Suomessa myydä sellaisia. Nev Balancen sivuille myydään, mutta ne ei toimita Suomeen. Ja sit kun siinä tuli se, että voi vaihtaa sivua sinne suomalaiselle sivulle, niin siellä ei ollut niitä kenkiä. Joten, jos tiedät jotain freshia kenkiä, pistä tuohon alas, niin metsi katsoa. Ja sitten ostaa. Mä en tiedä huomaatteko te, mut mä ainakin huomaan, että viime videossa mä sanoin sen, että mä oon kuvannut sille 1280x720 resoluutiolla, niin oli huonompi laatu. Niin nyt kun kattoo, niin on taas hyvä laatu. Joten me ollaan back in the business! Mut aina kysytään, mitkä on parhaat hajuvedet tai Roy, mitä hajuveisiä sä käytät? Mä sanon parhaat tässä. Eli ota ylös. Dior Elixir. Sitten ostat Valentinon hajuveden sellaisen punaisen. Sitten YSL. Päärynä jatski, taste test for the boys. Mä en oo pitkään aikaa syönyt päärynä jatskiä, mut mulla on sellainen mielikuva niinku lapsesta jäänyt, että niinku se on mun lempijäätelö. Joten katsotaan. Mä olin oikeas. Päärynä jatski, päärynä kermajäätelö. Yo, boys, mä veikkaan, että tää video oli tässä. Pistä tykkäys tälle videolle, jos haluat lisää, koska mä haluan nähdä sen progressia. Viime video tuli 1500 tykkäystä. Mä haluan nähdä tän videon melkein...
niinku, melkein niinku lähemmäs. Yritetäänkö 1000? Koska jos viime video oli 1500 ja siinä oli vatane, niin katsotaan mihin me pystytään ilman vatasta. Joten jos haluat supportaa mua, sä tiedät mitä tehdä. Jos haluat tarvit lisäravinteita, koodiroi 15, linkki alhaalla. Sä säästät 15% tilauksesta ja sä supportaat mua samalla. Eli se on 50-50, kaikki hyötyy ja kaikki nauttii. Pistä IG-seurantaa, se on 40 seuraajaa, niin mulla on 10 300. Addä mun snap, IG-snappi, kaikki alhaalla, avarelinkki alhaalla. Pyst!